Lentopallo on antanut paljon hyviä muistoja ja kavereita ja muutenkin saanut elää sitä urheilijaelämää pitkän aikaa, mistä joskus nuorempana haaveili, niin sitä on saanut täyspäiväisesti tehdä monet vuodet. 2004 tuli aloittaa liigassa ja silloin ensimmäinen torjunta ja juuri tässä tuli 1000 torjunta täyteen Hurrikaanin paidassa ja menee 600 S-ääkin rikki Hurrikaanin paita päälle, että on tässä pitkä taivaan tullut vedettyä jo ja ulkomaata nähtyä ja maajoukkueet ja reisattu ympäri maailmaa, että aika paljon se on antanut, että mukavia aikoja ja mukavia aikoja edessä mitalipelejä kohde. 2011 tuli joka kerta tultua näille paikoille. Tuli se kausi pelattu ja sitten pyörähdin Puolassa kauden ja sen jälkeen täällä on sitten pysyttykin yhteensoittoa. Silloin 2011 vielä uskonut, että näin pitkään tulisi täällä pelattua ja oikeasti löytyi koti täältä ja viihtynyt näinkin hyvin Loimaalla ja muutenkin ihmiset ystävällisiä ja muutenkin tämä koko organisaatio, että paljon hienoja ihmisiä ympärillä. Mutta nyt on aika keksiä jotain muuta elämälle, että aikansa kutakin, että nämä lentopallovuodet on takana päin, pieni pätkä vielä edessä ja sen jälkeen uusia kuvioita, että muutamia opiskelupaikkoja haussa, että saa nähdä miten niiden suhteen menee ja muuta, mutta kyllä sitä jotain keksii ja tulee tehtyä. Eikä tähän mitään semmoista suurempaa dramatiikkaa sisälly, että sitä on sen verran jo tullut matkaa taitettua ja muuta, että ihan vain on aika lopettaa ja tämä tuntuu siltä, että olisi varmasti muutama ihan hyväkin pelivuosi vielä edessä, mutta kuitenkin jossain vaiheessa on päätös tehtävä ja jotain keksittävä, mitä muuta tekee sitten uran jälkeen, niin se on nyt itsellä edessä. Vaikka nyt onkin viimeinen kevät edessä, niin tässä on hyvä kausi jo takana ja vielä parempaa aikaa edessä mitalipelien suhteen. Tässä on vielä pitkä tovi pelejä ja aika saavuttaa se himoittu pysti kauden päätteeksi. Sinne olisi hyvät saumat tällä porukalla ja että olisi viimeinen ja hieno kruunu omalle uralle. Siihen tähtäin onko porukalla ja yhteisöllä, että sinne asti päästään. Best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world. Tässä ei jollain tavalla Uipasen syy. Nyt ei enää, ei tässä ole enää järkeä. Matti Uivanen, 47 tässä. When you
saa sitten Matti Maherä. Matti ensimmäinen kosketus niin sutti palloa, että Lötkö ruutuu suoraan. 13 kautta sitten tämä mies oli mies tuokas. Juniori mies tuokas. Oivatellahan on tietenkin aikamoinen kokemus. Aloitti liigauran Valepassa 14 vuotta sitten. Ja vieläkin menee upeasti sieltä 45S. Onkin saanut näitä S-tiä, koska näitä nyt on niin paljon. Hän jo ottaa myös siis S-juontoa Nettos-liigasta. Joo. Ja sitten jää. Siis Matti Oivanen on tämä miehen nimi. Moiva, tasa 13. Ja ei jää sieltä mitään tulee, täyttä sieltä tulee. Tää ei avasta palloksi, avasta pallon, sanoi Ivan. Yeah.